Tämä on Vaikuttava työnantajabrändi podcast, jakso numero 42. Tervehdys sinulle siellä, rakas kuuntelija. Minä olen Susanna Rantanen tälläkin viikolla. Ja tämän podcastin tarjoaa sinulle yritykseni Employee Experience Agency Emine. Hei, tänään puhutaan vähän Twitteristä. Ja erityisesti Twitterin algoritmimuutoksista. Jos et tiennyt, niin Twitterin algoritmi muuttui viime vuonna ja siitä kohistiin maailmalla itse asiassa tosi paljon. Ja nyt jos miettii, niin hyvin samalla tavalla kuin tämän vuoden alussa on kohistu Facebookin algoritmimuutoksista. Sellaista hashtag Twitter kuolee, rest in peace Twitter tyyppisiä kommentteja sateli. Viime vuonna tuohon liittyen vähän niin kuin nyt viime aikojen Facebook-data-uutisoinnin seurauksena on myös sitten Facebookista kohistu. Mä en suoraan sanottuna usko, että kumpikaan näistä sosiaalisista medioista on tosissaan kuolemassa, eikä käyttäjämäärissä varmaan mitään semmoista pitkäkestoista radikaalia muutosta tuu tulemaan. Me ollaan tapojemme orjia ja ne, jotka aktiivisesti käyttää Twitteriä tai Facebookia, niin ennen pitkää sitten vaan mukautuu uudenlaisiin käyttötapoihin. Niin on käynyt LinkedInin kanssa, joka oikeasti mielestäni oli suorastaan niin kuin kitui kuoleman kieppeillä. Ja nyt se on taas ihan merkittävästi aktivoitunut ja parantunut tietyn piirin käytössä niin kuin sosiaalisen vaikuttamisen kanavana. Eli näitä muutoksia tulee ja pitkässä juoksussa, pitkällä tavallaan niin kuin katsantajaksolla, niin ei ne nyt niin paljon. Asiat kehittyy niin kuin kaikki muutkin asiat. Käyttötavat kehittyy niin kuin kaikki muutkin. Toi Twitter tai algoritmimuutos, niin ei se sit oikeastaan nyt joitain kuukausia jälkikäteen, niin ei se nyt varsinaisesti ole näkynyt mun mielestä suuresti käyttäjien tai aktiivikäyttäjien tavoissa. Erään blogin mukaan niin vain 2% Twitter-käyttäjistä oli sit tosiasiassa sitten lopettanut Twitter-käyttönsä kokonaan. Eli se algoritmiuudistus meni läpi ja ei se nyt sinällään niin vaikuttanut näköjään suurestikaan yksittäisen käyttäjän elämään. Mutta kaikilla meillä on sen tyypillinen muutosvastarinta, joka on niin kuin ihmisen lajille ominainen selviytymiskeino. Et jos me ei tiedetä, että mitä tämä muutos koskee ja miten se tulee meihin vaikuttamaan, niin se on uhka. Ja silloin me tietysti suhtaudumme negatiivisesti asiaan kuin asiaan. Mitä tämä Twitterin algoritmimuutos sitten oikeastaan koski? Se koski käyttäjän uutisvirrassa näkyvien julkaisujen aikajärjestystä. Jos muistat, niin Twitterissä uutisvirrassa niin julkaisut näkyy ennen sillä tavalla, että se kaikista tuorein sun seuraama julkaisu näkyy aina ensimmäisenä. Ne oli silleen, että minuutti sitten, 2 minuuttia sitten, 5 minuuttia sitten, niin kuin tällä tavalla. No nyt algoritmin uudistus on muuttanut tätä, että julkaisut ei näkyä enää kronologisessa, eli aikajärjestyksessä, vaan ne on laitettu oikeastaan niin kuin suosituimmuusjärjestykseen. Ei suosituimmuusjärjestykseen siinä mielessä, että mikä on niin kuin kaikkien Twitterien käyttäjien niin kuin mittakaavassa suosituimpaa, vaan sellaisessa järjestyksessä, minkä Twitterin algoritmi olettaa olevan niin kuin sinulle merkityksellistä. Ja tämä algoritmimuutos on oikeastaan niin kuin samalla tavoitteella tehty kuin kaikkien muidenkin pääasiallisten somekanavien algoritmimuutokset viime aikoina. Eli on haluttu mahdollista, on haluttu varmistaa, että käyttäjät viettäisivät mahdollisimman paljon aikaa siellä sosiaalisen median alustalla, eli tästä tapauksessa Twitterissä. Twitterin kassavirta tulee mainostuloista, ja kukaan ei halua tietystikään maksaa mainoksista, jos ihmiset sillä Twitter-alustalla eivät ole niitä näkemässä. Ja siksi Twitter-algoritmimuutos, sillä tavoitellaan sitä, että se Twitterin käyttö olisi keskustelevampaa ja käyttäjille ikään kuin henkilökohtaisempaa tämmöistä sosiaalista kanssakäymistä, joka parantaisi tai
kasvattaisi tai pidentäisi, pitkittäisi sitä aikaa, jota me käyttäjät siellä Twitterissä sitten vietetään. Koska mitä kauemmin me ollaan siellä Twitterissä, niin sitä useampi mainostaja meidät tavoittaa ja sitä enemmän Twitterin algoritmi oppii myös, tai se keinoäly oppii myös siitä, että minkälaiset asiat meitä kiinnostaa, jolloin Twitter taas pystyy kehittämään sitä mainostyökaluaan parempaan suuntaan ja sydämeni pohjasta toivon, että kehittävätkin, koska se ei ole kauhean hyvä. Ja tämän johdosta he haluavat suosia sellaisia käyttäjiä ja julkaisuja, jotka osallistuvat näihin talkoisiin, eli tekevät Twitteristä keskustelevampaa ja sosiaalisempaa alustaa, jolla ihmiset viettävät aikaa. Ja tämä logiikka kannattaa mielestäni sisäistää ja tavallaan niin kuin tunkea sinne selkärankaan, koska se koskee kaikkia näitä pääasiallisia somekanavia ja sitä, että minkälainen, miten meidän kannattaa markkinoijina näissä somekanavissa jatkossa toimia. Jo kaikki sellainen sisältö, mitä me ollaan totuttu, eli käytännössä siis vaikka blogiartikkelia ja työpaikkailmoitusten tai YouTubessa olevien videoiden linkittäminen johonkin muuhun somekanavaan, niin se ei palvele näitä sosiaalisen median alustoja näissä tarpeissa, joka liittyy siihen heidän oman kassavirran kehittämiseen. Et mitä enemmän me julkaistaan sellaista sisältöä, tai mitä pidemmin tai kauemmin me jatketaan sellaisen sisällön julkaisemista, joka vie käyttäjät pois Twitteristä tässä tapauksessa, tai mistä muusta tahansa sosiaalisesta mediasta, jossa me kulloinkin ollaan, niin sitä vähemmän nämä kanavat, mediat haluaa ilmaiseksi auttaa meitä siinä asiassa, koska me varastamme heidän käyttäjänsä ja viemme heidät pois sieltä alustalta ja se on heille huono asia. Eli tämä logiikka oikeasti kannattaa sisäistää, kun miettii sitä, että miten markkinointitarkoituksissa näitä sosiaalisia medioita käyttää. Ja tämä koskee nyt sitten myös Twitteriä. Miten tämä vaikuttaa sinuun yksilötasolla, niin myös sinä näet sun omassa uutisvirrassa enemmän sellaisia twiittejä, joita tosiaan sitten algoritmi tulkitsee, että mitkä sinua kiinnostaa, ja vähemmän taas sellaisia, jotka ei ole onnistunut herättämään minkäänlaista keskustelua, eikä siten ole todennäköisesti sulle relevantteja. Ja algoritmi tietää, mikä sinua kiinnostaa tai mikä käyttäjiä kiinnostaa, mikä kiinnostaa niitä käyttäjiä, joita me haluttaisiin markkinoijina tavoitella, niin siellä algoritmin takana on jotain tällaisia Twitterin salassa pitämiä ranking factors, eli jonkinlainen pisteytyssysteemi, jolla sitten nämä julkaisut, sun seuraamien käyttäjien julkaisut pisteytetään suhteessa sun kiinnostuksen kohteisiin. Ja nyt me tiedetään tästä algoritmista, ainakin tästä pisteytyssysteemistä, ainakin se, että siellä arvioidaan oikeastaan kolme tällaista pääasiallista asiaa. Että ensinnäkin se twiitti, se julkaisu itsessään, että onko se tekstijulkaisu, onko se joku media, eli onko se kuva, onko se valokuva, onko se graafinen kuva, onko se giffi vai onko se video vai onko se jonkunnäköinen yhdistelmä. Ja sitten se arvioi sitä, että kuinka paljon siihen sun yleisö sitten on sitoutunut, eli kuinka paljon siitä on tykätty ja kuinka paljon sitä on kommentoitu. Retweetit, eli nämä edelleen jakelut, ei ole niin merkityksellisiä, koska mehän ollaan opittu se, että niitä julkaisuja edelleen jaetaan niin kuin arvio edes itse välttämättä aukaisematta koko sisältöä. No sitten toinen asia, jota arvioidaan tässä pisteytyssysteemissä, on sitten se julkaisija itse, eli joko se taho, jonka twiittiin sinä itse sitoudut, eli tykkäät siitä tai kommentoit sitä, tai sitten sinä itse julkaisijana. Eli se julkaisija, kenen twiitti se on, miten paljon sitten tämä kohdeyleisö on ylipäätään keskustellut aikaisemmin tämän twiitin julkaiseen tahon kanssa Twitterissä. Eli sillä ikään kuin arvioidaan sitä, että onko tämä julkaisija aikaisemmin ollut tämmöinen niin kuin suosittu julkaisija, että kannattaako hänen twiittejä näyttää nytkin. Ja tämä on ihan super tärkeää, koska myös Twitterissä sillä on tosi paljon merkitystä sen yksilöllisellä julkaisulla ja se vaikuttaa siihen, että miten ne tulevat julkaisut menestyy. Eli joka ikinen huono julkaisu, huono twiitti, jonka sinne laittaa, niin huonontaa, heikentää seuraavan julkaisun
tavoittavuutta. Eli tästä tullaan siihen, että miksi se analytiikan seuraaminen on tosi tärkeää. Eli opitaan siitä, että mikä siellä toimii sen oman tavoiteyleisön kanssa ja mikä ei. Ja sitten luovutaan oikeasti kaikesta sellaisesta twiittailusta, joka ei tuota meille arvoa. Ja sitten se kolmas ranking factor on sitten sinä. Eli jos nyt ajatellaan sun uutisvirtaa, niin rankingit oli tämä siis twiitti itsessään, minkälainen se on, minkä tyyppinen ja kuinka paljon siihen on nyt jo sitouduttu. Sitten on se, että kuka sen twiittasi, eli se julkaisija, ja miten paljon hänen aiemmista julkaisustaan ylipäätään tykätty. Että onko hän sellainen, jota kannattaa niin sanotusti orgaanisesti ilmaiseksi promota siellä. Ja sitten sinä, eli minkälaisesta twiiteistä sinä olet tykännyt aikaisemmin ja kuinka usein sinä käytät Twitteriä. Ja nämä kolme on semmoinen tunnettu tai tiedetty ikään kuin, nämä kolme ominaisuutta on sellaisia, joita me tiedetään, että näitä ainakin rankataan siellä algoritmissa. Eli nämä vaikuttaa siihen, että mitä siinä meidän uutisvirrassa näkyy. Ja näiden tavoitteena on siis varmistaa sen kunkin käyttäjän käyttäjäkokemuksen laatu. Eli yksinkertaisesti, mitä enemmän me tykätään niistä twiiteistä, paremmin me sitoudutaan niihin, sitä kauemmin me vietetään aikaa Twitterissä ja sitä enemmän meistä on hyötyä Twitterille taloudellisesti. Ja tämä kannattaa muistaa, että tämä vaikuttaa siis siihen sinun henkilökohtaiseen Twitter-käyttökokemukseen ja ihan samalla tavalla niiden ihmisten käyttökokemuksiin, joita me yrityksinä halutaan siellä Twitterissä tavoittaa. No, sit sulla varmaan kiinnostaa se, että no miksi mun pitäisi olla tästä asiasta kiinnostunut? No siis sun täytyy olla tästä asiasta kiinnostunut, jos Twitter on teillä yrityskäytössä joko niin kuin brändimarkkinoinnin, hakijayleisön tai asiakkaiden kanssa tai asiakkaiden suhteen. Eli jos teillä on tarkoitus, tai jos te käytätte Twitteriä markkinointitarkoituksessa jonkinlaisilla markkinointiin liittyvillä tavoitteilla, jotka koskee teidän yrityksen tunnettuutta, teidän työnhakijoita tai teidän asiakkaita. Ja erityisesti myös sitten, että jos Twitter on teille tämmöinen työnantaja tai työntekijän lähettelyiden alusta, niin on myös tosi tärkeää sitten opastaa niitä omia työntekijöitä siinä, että miten siellä Twitterissä kannattaa sitten nykyään toimia. Mutta jos käytät Twitteriä siis lähinnä vaan niin kuin omaan viitteelliseen käyttöön, niin ei tällä oikeastaan mitään merkitystä, että toimin niin kuin olet aikaisemminkin toiminut ja tee niin kuin parhaaksi näet. Että nyt tähän kannattaa kiinnittää huomiota vain, jos tosiaan sillä investoidulla ajankäytöllä olisi tarkoitus jotain hyötyäkin sitten saada. No miten Twitteriä kannattaa nyt sitten käyttää? Mä kuuntelin Social Media Examinerin yhdestä podcast-jaksosta tämmöisen Andrew and Pete duon, markkinointiduon haastattelun, ja poimin siitä tähän teille vinkkejä, joita he sitten jakoivat. Andrew and Pete kannattaa seurata Twitterissä @AndrewandPete, kaikki yhteen. On tämmöinen brittiläinen nuori markkinoinnin tehoduo kaverukset, jotka perusti niin kuin somemarkkinointiputiikin, toimivat kahdestaan ja ovat rakentaneet brändiä nimenomaan tämmöisen niin kuin oman erottautumisen ja vähän eri tavalla tekemisen kautta. No, hirveän hauskoja ja dynaamisia, kannattaa seurata ja inspiroitua siitä, että miten, minkälaisella toiminnalla ovat pystyneet vaikuttamaan heidän asiakasyleisöön. No, puhutaan ensin noista heidän vinkkeistä siinä, että no mitä mä nyt sitten pitäisi käyttää sitä Twitteriä, miten minä vivutan tämän Twitter-algoritmin hyödykseni, omaksi edukseni. Julkaisuaika on ensimmäinen asia, jota kannattaa nyt sitten hyödyntää. Eli nyt pitää muistaa se, että Twitterhän on tämmöinen live-keskustelualusta. Esimerkiksi Jussi Gaala, joka just oli, niin TV-katsojat, varmastikin aktiiviset Twitterin käyttäjät, jotka seurasi sitten Jussi Gaalaa telkkarista, niin keskustelivat livenä sen Jussi Gaalan aikana tästä ohjelmasta siellä Twitterissä ja tunnisteen hashtag Jussi Gaala avulla. Ja tämä on hirveän yleinen tapa käyttää Twitteriä, eli yhdistää tavallaan semmoinen reaaliaikainen keskustelu jostain tapahtumasta, tilaisuudesta tai vaikka televisio-ohjelmasta.
Ja ne on itse asiassa ihan hauskoja myös niihin osallistua tai niitä seurata samalla, kun sit itsekin sitä vaikka sitä lähetystä katsoo. Mutta se tuossa korostuu se Twitterin rooli. Ja Twitter on hirveän erilainen media, sosiaalinen media kuin muut. Ja itse asiassa Twitter itse sanoo, että he eivät ole sosiaalinen media, vaan he ovat uutismedia. Ja jos sä meet Twitteriin ja katot sitä, mihin sä voit kirjoittaa sun twiitin, niin siinä lukee, että what's happening now? Eli kysytään sitä, että mitä tapahtuu just nyt? Mikä on niin merkityksellistä, että sun pitää jakaa se just nyt? Eli ajankohtaisuus. Eli ajattele sitä tämmöistä niinku uutisen logiikkaa. Uutiset on uutisia silloin, kun ne on reaaliaikaisia, ne on ajankohtaisia, niitä ei ole kuultu jo jostain muualta monta tuntia sitten. Eli mitä sellaista sä voit kertoa, joka on ajankohtaista ja ylittää ikään kuin sun yleisön uutiskynnyksen? Tai voitko sä kertoa jonkun asian sellaisella tavalla, että se tapa ylittää sen sun yleisön uutiskynnyksen? Ja vain ne tuoreimmat asiat on niin kuin merkityksellisen uutuusarvonsa vuoksi, ja mitä enemmän sitten niihin sä saat sitoutettu, niin sitten sitä keskustelua pystyy ikään kuin, pitkittämään, sitä ajankohtaista pystyy pitkittämään jokaisen uuden vastauksen ja kommentin ja keskustelun avulla. Eli se sun julkaisun kellonaika vaikuttaa tosi paljon siihen sun julkaisun näkyvyyteen Twitterissä ja paljon enemmän kuin se vaikuttaa esimerkiksi Facebookissa. Eli Twitterissä, jos jossain kannattaa olla niin kuin todella perillä siitä, että mihin aikaan se sun tavoittelema yleisö siellä on aktiivisimmillaan, ja sitten julkaista tai olla keskustelemasta just silloin. Andrew Pitt sanoi, että yhden twiitin elinkaari on noin 30 minuuttia. Eli tämä tarkoittaa sitä, että jos se analytiikka sanoo, että sun yleisö on siellä aktiivisimmillaan kello 12 vai kello 13, niin sun pitää olla siellä kello 12 keskustelemassa tai julkaisemassa, koska se ei auta enää, jos se on sitten 13.30. Se vähän niin kuin meni se juna sitten jo ohi. Andrew ja Pete tuovat esille myös tuon twiittien ajastamisen negatiivisen vaikutuksen, ja he itse asiassa käytti tällaista kommenttia, että markkinoijat ovat tappaneet Twitterin automatisoimalla twiitit. Eli Twitterissä pitäisi olla läsnä, eikä vaan dumppailla sinne niitä linkkejä, olla itse pois. Ja tämä oli kuulemma juuri se syy, miksi tämä algoritmiuudistus tehtiin. Twitter haluaa käyttää sinne alustalle ja haluaa ikään kuin rangaista niitä käyttäjiä, jotka automatisoimalla niiden markkinointia sitten käyttää Twitteriä tämmöisenä niin kuin linkkien dumppaus tai sisällön dumppausalustana. No sitten toinen Andrewn ja Peetin suosittelema tapa, miten vivutetaan algoritmia, on sitten nämä käyttäjän omat kiinnostuksen kohteet, eli niiden ymmärtäminen ja huomioiminen. Samalla tavalla kuin se algoritmi tosiaan yrittää palvella sua, tarjoilemalla sulle sellaista sisältöä, josta sä oot todennäköisemmin kiinnostunut, ja poistamalla sun uutisvirrasta semmoisia sisältöjä, jotka ei näytä olevan kiinnostavia, suosittuja, eikä ole sulle relevantteja, niin tuo algoritmi räkkää myös siitä sun kohdeyleisöstä, että minkä tyyppisestä sisällöstä he tykkää. Ja siksi meidän täytyy olla perillä, mistä se meidän oma kohdeyleisö on kiinnostunut. Ja nyt kun mä puhun kohdeyleisöstä, niin mä en tarkoita välttämättä just sun tilin seuraajia. Koska jos sun seuraajat ei ole sun markkinointitoimenpiteiden ja tavoitteiden kannalta ideaalia yleisöä, niin sit sillä on ihan sama, että mitä se sun oma seuraajayleisö tekee siellä, mistä he on kiinnostuneita. Vaan kysehän on siitä, että ketä sä yrität tavoitella. Ja mitä enemmän sulla tietysti on sitä sun tavoittelemaa yleisöä siellä sun seuraajien joukossa, niin sitä paremmat mahdollisuudet sulla on ymmärtää, että mistä tykkää, koska sitten sulla on analytiikkaa käytössä. No mistä sitten tietää, mistä se oma tavoite yleensä tykkää? No ehkä yksinkertainen ohjeistus voisi olla sellainen, että jos omassa yleisössä seuraajissa ei ole sitä omaa kohdeyleisöä riittävästi, niin sitten pitää alkaa sitä Twitteriä seulomaan ja etsimään sitä yleisöä, jota haluaa tavoitella. Että niitä yksittäisiä käyttäjiä, joita haluaa tavoitella, rupeaa seuraamaan heitä. Kommentoi heidän julkaisuja, postauksia, keskustelee heidän kanssaan ja keskustelee niistä aiheista, joista he ovat kiinnostuneita. Ja mitä enemmän sitä keskustelua tekee, niin sitä todennäköisempää on, että he myös alkaa sitten seuraamaan. Mutta vaikka ei alkaisikaan seuraamaan, niin sillä keskusteluun osallistumisella ja heidän seuraamisella kuitenkin
oppii siitä, että miten he käyttää Twitteriä, koska he ovat paikalla ja minkä tyyppisistä asioista he tykkää siellä keskustella ja julkaista. Ja sitten, tekemällä niitä havaintoja, että minkä tyyppisillä aiheilla heihin sitten voi vaikuttaa positiivisesti. No, tarjoilemalla heille sitä, mikä tavallaan vetää, mikä heitä kiinnostaa. Me ohjeistetaan kaikkia meidän asiakkaita myös Twitterissä yksilöimään siinä yritystilin biossa, eli siinä kuvauksessa, joka on siinä vasemmalla puolella sen, missä nyt yleensä on logo, niin siinä alla, niin noin tunnisteen, aihetunnisteen, että mitkä sen tilin niin sanotut pääteemat on, ja pitäytymään niissä teemoissa. Et esimerkiksi Eminen tilillä at Emineland on määritetty aiheeksi työnantajabrändi, HR-sisältömarkkinointi, työntekijäkokemus, tarina, yrityskulttuuri ja some. Ja sitten me käytännössä sitten keskustellaan ja julkaistaan noista aiheista, eikä mennä sitten tavallaan ylitse johonkin ihan muuhun, koska sitten jos me ollaan saatu ne meidän seuraajat innostumaan, että hei, tämä on semmoinen tili, joka julkaisee sellaisia asioita, joista mä oon kiinnostunut, ja sitten me ei tarjollakaan sitä, niin tietysti he sitten ennen pitkään lakkaa seuraamasta. Eli sitten kunnioitetaan sitä lupausta, joka on annettu, lunastetaan sitä sillä omalla Twitter-käyttäytymisellä. Kolmas asia, jolla voi vivuttaa sitä algoritmia omaksi hyödykseen, on se oman profiilin uskottavuus. Eli uskokaa tai älkää, mutta Andrea Beat sanoi, että algoritmi arvioi myös, kuinka uskottavia me käyttäjät ollaan. Eli kannattaako heidän näyttää orgaanisesti meidän sisältöä kenellekään? Että ollaanko me relevantti, kiinnostava, luotettava taho? Ja tätä uskottavuutta ja luotettavuutta parannetaan varmistamalla, että ensinnäkin kaikki ne profiilin valokuvapaikat on käytetty. Eli siinä on se header-kuva ja sitten siinä on se niin sanottu profiilikuva, joka yleensä yrityksillä on esimerkiksi logo ja sitten taas meillä yksityiskäyttäjillä se oma naamakuva. Ja mitä enemmän niissä on valokuvia, niin todennäköisesti sitä enemmän se vaikuttaa uskottavuuteen. No sitten myös kaikki ne tiedot, joita se tili pyytää. Siellä on esimerkiksi se, just tämä biokuvaus, sitten siellä on se toimiva linkki, joka yleensä on esimerkiksi www-sivun linkki, ja esimerkiksi sijaintitieto. Ja sitten kannattaa myös varmistaa, että se urli, se linkki, joka siihen bioon on laitettu, että se myös toimii, koska sekin vaikuttaa siihen luotettavuuteen ja uskottavuuteen. Andrew ja Beat pohti myös, että mahdollisesti myös Twitterissä on tämmöinen ominaisuus, että voi rakentaa tämmöisiä niin sanottuja seuraajalistoja, eli sä voit niin kuin pistää sua kiinnostavat kohdeyleisöt, että vaikka, että tässä on nyt tämän meidän rekryprofiilin tai niin kuin käyttäjätilit, joita seuraamme, ja tässä on nämä, ja sitten on helpompi ikään kuin sitten hallinnoida niitä omia tavoiteyleisöjään, kohdeyleisöjä ja seuraajiaan, tai ketä seuraa itse. Ja Andrew ja Beat arvioivat, että jos tämä sun tili, yritystili tai henkilökohtainen tilikin, niin on tämmöisillä seuraajalistoilla, niin tämä myös sitten kasvattaisi sitä sun tilisi, sun profiilisi luotettavuutta ja uskottavuutta. No neljäs asia, jolla sitä algoritmia voi vivuttaa, on sitten se aktiivisuus, eli engagement. Mitä parempaa sisältöä tililtä julkaistaan ja tuotetaan, niin sitä mieluisampaa Twitterille tai sitä mieluummin Twitter haluaa näyttää teidän julkaisuja just sitten seuraajienne uutisvirran kärjessä. Ja pelkkä tykkäys ei siis ole enää se tärkein engagement, vaan se keskustelu. Se sama keskustelu, mitä Facebookissa on nyt nostettu esille ja mitä LinkedInissä korostetaan. Eli kyse on siitä, miten me aktivoidaan yleisöä keskustelemaan meidän kanssa, jotta me osallistutaan näihin Twitter-ajanviettotalkoisiin. Twitter haluaa palkita organisella näkyvyydellä, eli ilmaisella näkyvyydellä kaikkia niitä käyttäjiä, jotka näihin talkoisiin osallistuu. Siksi just nimenomaan keskusteluiden käynnistäminen ja ylläpitäminen on yksi hyödyllisimmistä tavoista olla aktiivinen Twitterissä. No sitten tähän engagementiin liittyy myös sellainen termi kuin instant engagement, eli tämmöinen niin kuin välitön julkaisua seuraava engagement. Eli on arvokkaampaa sun julkaisulle, että yleisö sitoutuu siihen ikään kuin heti, kun se on julkaistu, eikä viiveellä. Eli tässä taas sitten korostuu se, että siellä kannattaa julkaista silloin tai olla keskustelemassa silloin, kun se tavoiteltava yleisö on
läsnä minä päivinä ja mihin kellonaikaan. Eli olemalla aktiivinen ja julkaisemalla silloin, kun he ovat siellä fyysisesti siellä Twitterissä, niin tuottaa sitten parhaimman return on investmentin teille Twitterissä. No sitten yksi musta tosi hauska kikka, jota aion itse kyllä testata. En ole tätä Twitter-podcast-jaksoa nauhoittaessa sitä vielä testannut, mutta tulen testaamaan, on joko omien seuraajien, aktiiviseuraajien tai oman ideaalin yleisön julkaisuuden kommentointi live-videovastauksella. Ja nyt mä mietin tässä HR-markkinoinnissa, että voisi olla järkevämpää nimenomaan mennä kommentoimaan sellaisia käyttäjätilejä, jotka ei vielä seuraa teitä, mutta kuuluu teidän esimerkiksi niin kuin rekrytoinnin tai työnantajabrändin pääasiallisiin kohdeyleisöihin. Andrea Beat kertoo tämän asian näin. Eli valitse joku tosi ideaali seuraaja, käyttäjä, mene hänen profiiliin ja katso, mitä hän on julkaissut. Katso hänen sieltä twiiteistä, että mitä hän on julkaissut. Ja kommentoi johonkin hänen julkaisemaan twiittiin live-video-kommentilla. Ja tähän siis riittää ihan sama asia, mitä jos kirjoittaa se, että hei, mä oon samaa mieltä, mutta tee se vaan videotallenteella. Koska se, kun sä teet sen sillä videolla, niin se on niin harvinaista, että varmasti heissä syntyy uteliaisuus klikata se video auki, kuunnella se. Se herättää semmoista positiivista kaikua, koska hei, joku on nähnyt vaivaa kommentoida mun twiittiä videovastauksella. Sitten tulee semmoinen inhimillinen niin kuin henkilökohtainen tunne ja on niin kuin, siis olisi tosi vaikea ajatella, että hei, klikkaisi teidän profiili ja silloin auki ja menisi katsomaan, että kuka tämä taho on. Ja jos se videokommentti ja se tapa, millä te sen sanoitte, on ollut heidän mielestä kiva ja positiivinen, niin kyllä melkein voisi laittaa pään pantiksi, että he rupeaisivat seuraamaan sitä teidän profiilia. Eli tällä tavalla voisi kasvattaa sitä oman profiilin seuraajayleisöä niillä ideaaleilla seuraajilla ja vähän kuulemma petkuttaa sitä algoritmia, koska nyt sitten kun he tulee käymään siellä teidän profiilissa, tosi suurella todennäköisyydellä alkaa seuraamaan teitä, niin algoritmi alkaa näyttämään tälle seuraajalle teidän sisältöä. Musta on aivan loistava vinkki. No sitten mediatyypit. Andrea Beat puhuu myös mediatyypeistä, eli Twitter kiinnittää huomiota siihen, että minkä tyyppisestä mediasta ne käyttäjät tykkää. Jos sä tykkäät esimerkiksi giffeistä, eli sulla on itsellä tapana, siis mähän on tällainen giffimarkkinoja, meillä on meidän tiimin sisäinenkin someviestintä, ryhmäviestintä, niin me keskustellaan giffeillä toistemme kanssa, niin Twitter näyttäisi minulle tässä tapauksessa, jos minä julkaisisin paljon tai käyttäisin paljon giffejä, niin se sitten karsisi tavallaan sieltä erilaisesta sisällöstä, niin sitten mun kiinnostuksen mukaisia sellaisia julkaisuja, joissa olisi käytetty giffejä. Eli tämä tarkoittaa sitä, että oman kohdeyleisön, ei pelkästään niin kuin mieltymisten seuraaminen ole tärkeää, mutta myös se, että minkä tyyppisiin mediasisältöihin he tuppaa eniten sitten sitoutumaan. Eli jos on vaikka niin, että oma ideaaliyleisö on eniten aktiivinen silloin, kun keskustelee, niin sitten kannattaa käyttää se aika siihen keskusteluun. Ja jos sitten taas näyttää se, että giffit on kauhean suosittuja, niin sitten kannattaa niinku tehdä giffimarkkinointia. Mutta sitten jos ei ole ihan varma tai näyttää siltä, että niitä mieluisia sisältötyyppejä on useampia, niin sitten niinku paras arvio on tehdä sitä niinku monipuolisesti kaikenlaista sieltä. Käyttää videoita, käyttää kuvia, käyttää grafiikkaa, käyttää giffejä, käyttää pelkkiä tekstejä, käyttää keskustelua ja näin poispäin. Eli summa summarum. Algoritmi on muuttunut myös Twitterissä ja kaikkien pääasiallisten somekanavien semmoinen kuin kultainen sääntö sometoiminnan tavallaan kehittämisessä jatkossa on se, että ymmärtää, että kaikki nämä somekanavat haluaa, että käyttäjät viettäisi enemmän aikaa juuri heidän alustalla ja nämä somekanavien intresseissä on palkita kaikkia niitä julkisia tahoja, eli yrityskäyttäjiä, yritystahoja, jotka, ja ylipäätään Twitterissä nyt kaikkia muitakin käyttäjiä, jotka osallistuu näihin talkoisiin, eli tuottaa sellaisia julkaisuja, jotka aktivoi ihmiset viettämään enemmän aikaa sitten Twitterissä. Ja jos Twitter on teille tärkeä markkinointikanava, niin sitten tämän oman
Twitter-markkinointityön muuttaminen, vieminen tällaiseen suuntaan on tosi tärkeää, jotta siitä Twitteristä olisi teille mitään hyötyä. Ja parhaiten ton algoritmin saa toimimaan omille tarpeilleen hyödyllisesti, kun julkaisee silloin, kun se oma tavoittelema yleisö on ylipäätään paikalla. Ja muistaa tämän välittömän engagementin korkean merkityksen, eli jos yhden tweetin elinkaari on korkeintaan 30 minuuttia, niin pitäisi aika tarkasti olla sitten paikalla silloin, kun se tavoittelema yleisökin on aktiivinen. Julkaisee sellaista sisältöä, johon se tavoittelema yleisö tuppaa yleensä sitoutumaan ja lopettaa sellaisen sisällön julkaisu, joka ei toimi, koska jokainen yksittäinen sisältö vaikeuttaa, hankaloittaa, heikentää sitten seuraavan sisällön orgaanista tavoittavuutta. Aloittaja ylläpitää itse aktiivisesti keskusteluja, eli valitsee vaikka jonkun ajan omasta kalenterista viikoittaisen ajan, jolloin se tavoiteltu yleisö on aktiivinen, ja kellottaa sinne kalenteriin sen säännöllisenä toimintona. Ja nyt tässä on se hyvä puoli, että kun se Twitter on tuollainen nopeasti liikkuva uutiskanava, jossa yhden twiitin elinkaari on 30 minuuttia, niin riittää, kun puukkaat joka viikko vartin ajan semmoiseen optimaaliseen kellon aikaan sieltä kalenterista, ja käyt jonkun keskustelun jostain sellaisesta aiheesta, mitä se teidän tilin analytiikka kertoo niin kuin top-aiheeksi, eli mikä sitä teidän yleisöä kiinnostaa. Ja sitten käykää niiden ideaalien seuraajan profiileissa säännöllisesti videokommentoimassa, jotta saatte sitten omaa seuraajakuntaan jo kasvatettua ja heidän tavoittavuuttaan parannettua niillä teidän julkaisuilla. Ensi jaksossa mä kerron teille 4 sisältötyyppiä ja miten niitä kannattaa käyttää, jotta saa tästä Twitter-algoritmista mehut irti. Nämä on myös Andrewn ja Petein suosittelemia, mutta ne tulee vasta ensi jaksossa. Eli pysy kuulolla. Tämä oli Vaikuttava työnantajabrändi podcast, jakso numero 42. Minä olen Susanna Rantanen ja jakson show notesit löydät tuttuun tapaan Eminen nettisivuilta emine.fi/podcast42. Tervetuloa ensi viikolla taas tämän podcastin pariin. Kuullaan paremmin.